Huomenta päivää kaikille, tai siis joo, hyvää keskipäivää. Puserokin pitää olla täällä aamutakin alla, etelä muuten tarkene ihminen. Mulla oli mittari tuolla makuuhuoneen lattialla yön, niin aamulla kun katsoin siihen, niin se oli 10 astetta ja minä makuun lattialla. Mutta ei mulla ole yhtään kylmä, makupussissa on. No mulla on aika hyvät varusteet, että. Mut joo, ei se ehkä ihan hyvä, että makuuhuoneen lattialla 10 astetta lämmintä. Mä en tiedä mikä siinä on, siinä makuuhuoneen patterissa on aina ollut joku ongelma. Se ei lämpene samalla tavalla. Mun äiti sanoi, että se on laitettu se patteri väärinpäin. En minä tiedä tuommoista, mutta se on totta, että se ei lämpene kunnolla. Se on sillä ihan lievästi lämmin, mutta sitten oli semmoinen varmaan ongelma, kun mä tuolla kesällä pienensin noita kellarin pattereita, enkä mä ollut sitten laittanut niitä isommalle, mutta nyt kun mä oon laittanut niitä isommalle, niin ei ne lämpene silti, mikä niissä on vikana, en minä ymmärrä. Mutta en mä tiedä. Musta tuntuu nyt lämpimämmältä, että on täällä jotakin kyllä nyt tapahtunut. Ja painetta lisäsin kattilaan taas, että jospa se siitä. Jospa ei täällä tarvi pipo päässä olla sit koko ajan. Niin se on varmaan ollut sillä lailla, koska sieltä kellarista tulee sitä kylmää, niin vaikka täällä on ollut tässä tasolla 20 astetta, niin se on tuolta huokunut tuolta alhaalta se kylmä kuitenkin, mutta mutta se asia mikä mulla oli, niin joo, nyt on livessä pannit vaikka alusvaatteita. On täällä muillakin alusvaatteita. Ja bikinejä, stringibikinejä, pakarat näkyvissä. No, anyway. Mutta kohta liveä Instagramissa, että nyt ei viikkoon pietä täällä liveä. Sitten en jaksa ruveta laittamaan toista tiliä sitä varten, että tulkaa Instagramiin. Kyllä se nyt löytyy varmaankin Satu Ilomaki Sweet Lilies nimellä.